jos ihan rehellisiä ollaan, niin aika laiska nykyään, että ei tule ihan hirveän monta kertaa. Vuodessa käytyy, ehkä sanoisin, että kymmenisen kertaa ehkä vuodessa tulee käytyä. Osittain varmaan niin kuin monella muullakin ihmisellä aktiivisuus on vähän laskenut tämän internetin myötä, että sitten nuorempana aikaa ennen internetiä tuli käyty aika paljonkin ihan varmaan viikoittain. Mutta arvostan kyllä ja kyllä tämä mua on sivistänyt aika paljon, että kyllä mä niinku kirjastolla velkaa on ja mielellään asun sellaisessa kaupungissa, missä on kirjasto. No eikä semmoista olemassakaan, että ihmisillä on niin paljon toiveita ja mielipiteitä eri asioista, että ei varmaan semmoista kaikkiin miellyttävää kirjastoa olemassakaan, mutta mun mielestä täydellinen kirjasto on semmoinen, että se on laajasti kaiken näköistä. Totta kai kirjastosanasta tulee kaksi mieleen kirjat, että se on hyvä, että siellä on paljon kirjoja, mutta se on mun mielestä semmoinen hyvä läpileikkaus niin kuin ehkä ihmisyydestä ylipäätään, että siellä on historiaa ja sit kulttuuria ja taidetta ja toki kirjat on semmoisia julkisia paikkoja, ne on ihan hyvä, että siellä on paikka, missä ihmiset voi oleskella ja ehkä kohdata ihmisiä. Et ei ole semmoinen olo, että tulee johonkin korkeakulttuuripaikkaa, vaan silleen, että siellä olisi niinku jotenkin kynnys tulla kirjastoon olisi matala. Että se olisi viihtyisä ja kiva. Mun mielestä kirjasto on kuitenkin pääasiallinen juttu, miksi ne tullaan, niin on varmaan, että tullaan hakemaan joko tietoa tai sitten elämyksiä, niin niitä pitäisi sitten pystyä niinku tarjoamaan laaja-alaisesti. No joo. Mä oon lukenut kirjoja aika vähän nyt viime aikoina, äänikirjoja enimmäkseen, johtuen siitä, että mulla on sen verran ikää, että alkaa ikänäkö painaa, niin se lukeminen on tullut sillä tavalla niin kuin fyysisenä suorituksena vähän niin kuin epämukavaksi. Niin äänikirjoja, mutta et kirjoja on lukenut elämäni aikana kyllä paljon, en mitenkään niin kuin intohimoisesti, mutta jos nyt pitäisi jotain kirjaa suositella, niin ainakin toi Joonatan, onks hän nyt Tola? Niin semmonen kirja kuin Punainen planeetta, niin se oli mun mielestä ihan hemmetin hyvä kirja jotenkin tarinana niin älytön, että vaikea kuvitella, että se on oikeasti totta. Se oli käsittämättömän hieno kirja. Ja nyt hänet tuli uuskin kirjastakin, mä aloittelin vähän, mutta se on nyt toistaiseksi kesken vielä, mutta sitä ainakin on monelle ihmiselle suositellut, ihan niin kuin uskomaton kirja. Ja nyt sitten tällä hetkellä semmoisen vihtiläisen nuoren kirjailijan Silja Elissa Laitosen kirja Valinta on niin kuin meneillään. Tunnen Siljan silleen, niin tietenkin sitä kautta niin aloin tutustua tähän kirjaan ja ainakin tähän mennessä niin vaikuttaa tosi mielenkiintoiselta. Taitaa olla hänen esikoiskirjansa, niin suosittelen myöskin sitä, vähän erilainen niin kuin näkökanta Suomen historian tapahtumiin. Vähän semmoista naisnäkökulmaa. Ja sitten itse asiassa tänään kuuntelin, ehdin tuossa ennen haastattelua, sen takia vähän myöhästyinkin, niin uppoudu tuommoisen mulle tärkein bändi kuin Xysma, niin heiltä on tullut tänään uusi levy, niin kuuntelinpa sitä. No Place Like Alone niminen albumi on tänään ilmestynyt. Sitä kuuntelin tuossa pari kertaa ja uppoudu sinne ihaniin säveliin. Että semmosia on nyt viime aikoina tullut kuunneltua. No kyllähän Lohja on, jos on koko elämänsä täällä asunut, niin onhan se ihan mielettömän tärkeä paikka. Ja nyt varsinkin sitten aikuisiällä, niin vielä enemmän arvostaa paikkaa. Silloin ehkä teininä niin oli aika pitkäkin semmoinen ajanjakso, että ajattelin, että mä haluan muuttaa täältä mahdollisimman nopeasti pois, mutta en mä täältä näköjään mihinkään lähtenyt, että täällä mä oon ja tänne mä varmaan sitten jään loppuelämäkseni. Hieno mesta, arvostan päivä päivältä enemmän Lohjaa. Ja toi 700-vuosjuhla, niin sehän on iso asia tietenkin lohjalaisille, että ihan valtakunnallisestikin varmaan noustaan moniin uutisiin ja lehtiin ihan sen takia, että on niin pitkä historia Lohjalla. Että onhan se makeeta, että on niin pitkät perinteet. Ja tästä juhlavuodesta mä en tiedä
tuleekohan itse hirveästi osallistuttua. Toivottavasti tulee osallistuttua asioihin. Tiedän, että kesällä on olemassa tulossa kaiken näköistä, niin mä luulen, että tulee selattua sitten tämmöiset julisteet tai lehdet, missä kerrotaan, mitä kaikkea tapahtuu, niin aika tarkasti. Että mä luulen, että siellä on paljon muakin kiinnostavaa asiaa tulossa. Joo. Kyllä niin kuin mukavuussyistä on sanottava ylipäätänsäkin, että tavallaan suomalaiset festarit on silleen kivoja, että siinä on helppo mennä. Että niin kuin me soitaan aika paljon, enimmäkseen soitaan ulkomailla niin kuin kesällä festareita, niin se matkustaminen on aika ikävää, että pitää herää ihan törkeä aikaisin ja matkustaa koko päivä ja sitten keikka ja sitten jälkeen nukkumaan ja sitten taas kukolauluaikaa ylös ja seuraavaan paikkaan. Se on niinku kokonaisuutena vähän raskasta se ulkomailla soittaminen, mutta kyllä kun sinne paikan päälle pääsee, niin onhan se sitten hienoa. Mutta Suomen festareista niin toi John Smith-festivaali on semmoinen sopiva suosittu festivaali. Ei mikään suurin ja kaunein, mutta ehkä yksi mukavimmista. Et se on kiva festivaali hienolla paikalla. Sitten siellä on paljon tietenkin vuosien mittaan, kun on tullut keikolla ja festareilla tavattua ihmisiä, niin siellä on aika paljon tuttuja ihmisiä, myös on kiva jutella ihmisten kanssa. Ja sitten tänä vuonna vielä siellä soittaa muistaakseni Kyyriä, mikä on tehnyt tänä vuonna tekenyt tämmöisen pienen comebackin, niin odotan kovasti, että pääsen näkemään Kyyriä livenä. Toivottavasti näkisi jossain muuallakin tämän kesän aikana. Meidän kosketisoittaja siis Santeri Kallio soittaa myöskin Kyyriässä koskettimia, niin sen takia on erityisen kiva nähdä 90-luvun semmoinen aika. No, se oli silloin, kun kävi paljon ysärillä festareilla, niin oli monella festareilla tuli nähtyä Kyyriä, niin ihan hauska semmoinen pieni aikamatka sinne. Ja itse asiassa on sille kiva paikka vielä, että mä oon mennyt sinne aika monta kertaa moottoripyörällä, niin se on vielä silleen kiva, että siinä yhdistyy kaksi tämmöistä kivaa harrastusta, musiikkia ja moottoripyöräily, niin se on semmoinen kesän yksi kohokohdista ehdottomasti. Raiderista löytyy tietenkin alkoholia, kun ollaan rockibändi, sitä ei voi kieltää. Sitten sieltä löytyy aika paljon ihan perusjuttuja, ei mitään oikeastaan erikoista. Me ollaan haluttu pitää se aika yksinkertaisena sille, että siellä ei olisi mitään semmoista, mikä olisi vaikea toteuttaa. Ja se ei ole mikään hirveän pitkä eikä eksoottinen. Siellä on ruokaa ja kaikkea semmoisia järkeviä asioita. Jossain vaiheessa meillä oli semmoinen lisärivi siellä kuin, että partymateriaali, mikä oli semmoinen jätetty vähän niin kuin auki. Ja siellä oli sitten välillä tarropelihattua ja vappupilliä. Järjestäjät oli sitten käyttänyt luovuttaa, mutta nykyään mun mielestä ei semmoistakaan ole. Ollaan olevina niin ammattilaisia, että on jätetty se sitten pois sekin. Hauskuus. Mut joo, ei siellä mitään Rolls-Royceja ole todellakaan, että perussettiä ja nyt tietenkin kun alkaa ikää olemaan, niin kyllähän se niinku terveellisemmäksi menee koko aika, että alkoholimäärät pienenee ja sitten niin salaatin määrä kasvaa, jos näin tälleen karrikoidesta haluaa ilmoittaa asian. Kyllä keikkamatkoilla ehkä kaipaa sitä tylsä vastaus, mutta ehkä sitä perusarkea, mitä elätään Lohjalla. Että vaikka sä oot kiertueella ja teet sitä, mistä oot aina unelmoinut, niin silti sitä omaa elämän rutiinia, mitä täällä Lohjalla pystyy tekemään, niin kyllä sitä sillä tavalla kaipaa. Että itsellä on semmoinen muutama juttu, mitä tulee tehtyä ihan viikoittain, lähes päivittäin, niin vaikka meillä on kiertueella aika paljon vapaa-aikaakin, ei sitä samalla tavalla pysty niinku itseään tavallaan toteuttamaan. Ja ehkä sitä. Totta kai niinku perhe kuuluu siihen yksi juttu, mitä kaipaa. Toisaalta mä oon tehnyt sitä niin aika monta vuotta tätä juttuja, että siihen tavallaan on jollain tavalla ehkä turtunut siihen, että tietenkin kommunikointikin on aika helppoa nykyään. Että ei olla niin eristyksissä enää, vaikka ollaankin maailman toisella puolella. Mutta ehkä sitä ihan normiarkea sitten kuitenkin niin kuin kaipaa. Toki rundille on kiva lähteä, koska se on sitten taas vaihtelua siihen arkeen. Tässä nähdään tämä ihmisen typerä dualismi, että ikinä ei ole
kaikki hyvin kuitenkaan, vaikka olisi kuin hyvin. Vaikea sanoa. Ei mulla oikeastaan hirveästi ole semmoisia haaveita, että varmaan aika moni semmoinen, mistä on haaveilu, on jo toteutunut. Et ehkä mä enemmän ajattelen silleen, että jos tavallaan syliin putoaa jotain, niin olisi kiva toteuttaa. Mä en tiedä, mitä se on, mutta ei mun semmoisia niin kuin tavallaan henkilökohtaisia ambitioita ole. Et mä oon ihan tyytyväinen, että mä saan tehdä tätä, mitä mä teen. Ja todennäköisesti, jos mä en saisi tehdä tätä, niin mä olisin vähän aikaa vihainen ja sitten mä tekisin jotain muuta. Ja sitten mä olisin varmaan taas sen jälkeen ihan tyytyväinen. Kai mä olisin sellainen rotta, mikä yrittää sit sopeutua asioihin. Mutta missään nimessä mikä soolotuotanto tai mikä tämmöinen ei kiinnosta millään tavalla. Että mä en ole sellainen niin kuin bändityyppi, että mennään niin kuin bändin kanssa ja porukalla tehdään. Että en halua niin kuin nostaa itseäni millään tavalla esille. Ja kyllä mä oon niin kuin sillä tavalla luova ihminen, että kyllä mä niin sävellän musaa ja kaikkea muuta, mutta kyllä ne on enemmän sitten ehkä semmoisia, että niitä tehdään porukalla kuin yksin. Just ehkä itselle musiikki ja sitten totta kai kirjat. Jotenkin musta tuntuu, että mäkin olen sellannut tuota internettiä niin paljon ja somea ja kaikkea muuta, että mustakin on tullut silleen aika semmoinen, se on varmaan tuhon mun aivoja silleen, että semmoinen tietty pitkäjänteisyys on niin kuin jotenkin tuhoutunut sen myötä, niin jotenkin en jaksa hirveästi elokuvia katsoa, mikä on kyllä todella surullista, että siihen pitäisi kyllä panostaa jatkossa. Se on niin kuin ihan mahtavaa myös rentoutumista, mutta vastataan nyt tällä hetkellä, niin kyllä tommoinen niin kuin fyysinen rasitus ja avantouinti ja saunominen, niin se on ehkä parasta rentoutumista tällä hetkellä. En mä tiedä, onko totta kai ihmisillä on salaisuuksia, mutta mä oon niin periaatteessa yrittänyt aika avoimesti puhua vähän kaiken näköisistä asioista, jos on ollut järkeviä kysymyksiä, niin en mä oikein tiedä, että paljon on varmaan paljastamatta ja ehkä ne syvimmät salaisuudet jääkin paljastamatta, mutta mä olin aika hyvä hyppää hyppynarua esikoulussa tuossa nurkan takana tuossa Lintulan päiväkodissa, että mä tein muistaakseni silloin on joku hyppyennätyksen, olisiko ollut 127 hyppyä. Hyppynarulla ja se oli silloin aika kova juttu, koska pojat ei todellakaan hyppänyt hyppynarua. Niin sanotaan nyt vaikka se sitten. No mä rakentaisin sinne kyllä semmoisen jonkunnäköisen äänitysstudion, että sinne pääsis nuoret tekemään esimerkiksi räppiä tai biittejä tai joku tämmönen tai sitten tekemään jotain äänikirjahommia. Ehkä teillä onkin täällä jo semmoinen, mä en tiedä, mutta käsittääkseni Helsingillä ainakin on siinä keskustan suuressa ja kauniissa kirjastossa, niin mä oon kuullut, että siellä olisi jonkinnäköinen tämmöinen äänitysstudio, niin se olisi mun mielestä hieno juttu. Mun mielestä toi räppihomma on muutenkin hieno, että mä jotenkin koen, että se on semmoista nykyajan niin kuin punk-rockia, että sitä pystyy ketä vaan niin kuin tekemään periaatteessa niin kuin aika helposti. Tai ei se nyt ikinä helppoa tietenkään niin kuin luominen ole, mutta periaatteessa aloituskynnys on aika matala ja internet on täynnä biittejä ja se treenaaminen, jos vaan itse näkee minkäännäköistä intohimoa siihen, niin sitä pystyy himassa tekemään aika paljon, mutta sitten se tavallaan, että sen saa kuulostamaan hyvältä, niin musta olisi ihan kiva, että täällä olisi sellainen paikka, missä pystyisi äänittämään ja sitten ehkä jopa en tiedä kuvaamaan, mitä se nyt ikinä sitä olisikaan, mutta semmoinen olisi musta ihan kiva. Joku äänityshuone. Kenen taiteilijan teos tulisi olla esillä täällä Lohjan kirjastossa?